the face. Tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking care. Kuulkaas pojat tästä. Ei saata. Vittu, mitä sä tuon tehnyt? Mistä nää rommat kouluun? Mulla on mopo. Vittu, että sulla paukkuu pakaa. Vittu, että pojalla paukkuu. Ei niin, mulle tuo mopo. Mopo! Muru mopo! On hieno. Mopo! No nää se. Muru mopo! No. Päivällä ajelen pitkin kuja, illalla katselen mojen kuvia. Ei vois vähempää kiinnostaa, kun tänne perässä ilostaa. Pannaan startaten! Mulla on mopo. Sulla on mopo, mutta mummulla on pyörä. Mulla on mopo. Sulla on mopo, mutta mummulla on edelleen pyörä.